Tiedätkö, kuka mä oon? Toni Almero. Yeah, come on, give me color. Toni astu kehään ja näytä kun se tehdään. Vasen puhutti putta pakettiin, niin puttaa. Aina joku koittaa mut voittaa. Mä annan niiden soittaa, ei tarvii todistaa. Listaa, hitti, biitti, yks multa levy riitti, mutta tässä tulee toinen niitti. Viisi rimmaa, BMW ja pari kimmaa. I just don't give a fuck. CDE, mitä menee nyt täältä tulee? Mitä menee aataa jengi lämpenee ja jälleen kuumenee? Mikitää laittaa kittaa, heittää läppää, soittaa liimaa. Kuvita itsellä asioita, joita mikään ei voittaa. Tiedätkö?